Карелан тазавалан суандексе возе певексе Петроской ройхес чомембаксе. Линах истотетах эйу куккуада пуудо. Tänä vuonna Karjalan pääkaupungissa istutetaan 11 uutta kukkaistutusta. Muun muassa Leninin ja Karl Marxin valtakaduilla, Äänisen rantakadulla ja Kyvernöörin puistossa. Kaupungin keskustassa aiotaan istuttaa monivuotisia kasviksia, asentaa rakenteita kukka-asetelmia ja koristeita varten, kunnostaa nurmikkoja ja lisätä isoja kukkapenkejä. Kesäkuusta elokuuhun asti nurmikko Savetskaja aukiolla muuttui isoksi kukkapenkiksi, joka saa nimeksi kukkafestivaali. Elokuussa kukat siirretään kesän aikana korjattujen kunnostuskohtien kukkapenkiin. Teiden vieraisille nurmikoille istutetaan yli 300 erilaista puuta, muun muassa lehmuksia ja omenapuita sekä koristepensaita. Kesällä korjataan nurmikot pääkaupungin valtakaduilla ja kaduilla. Työt alkavat heti, kun sääolosuhteet sallii. Tarjousmenettelyt ovat parhaillaan käynnissä. Petroskolaisilla on mahdollisuus esittää omia ehdotuksia julkisten alueiden viherrakentamisen kehittämiseen. Ehdotuksia voi laittaa aktiivinen kaupunkilainen verkkosivustolle keskustelut jaksoon.